Ei saakeli. Mikä se on posettaa? Oi, hemmetti, miten unelma. Tulee GoPro-videoita. Näin se on lesiä. Tuo se vaan mikki edes. Tuu peukuttaa se. Nyt lentää tänne. No. Kato, nyt tullaan. Eteenpäin, niin kuin aurinko hävii kokonaan. Joo. Käykö tuossa nuotiopaikalla katsoa? Niin. Tää on hyvän näköinen paikka tässä. Tää on pieni. Tulis tosi makea kuva, jos tuota kalastaja seisois tolla kivellä, mihin aurinko tulee. Joo, tuolta. Tää ihan tässä vaan. Messin. Jumalan kautta. Meni niin pahasti sotkuun tää, että piti ottaa koko tää kuusen oksamukka. En tää kun lähtee, niin hei, nyt se. Kyllä se vieläkin. Oh yeah. On sekin jonkun näköinen ylpeys. Suomen ensimmäinen luonnonkatastrofi. Mä sanon, että tää on niinku ihan järkyttävää. Aikaisemmin täällä paikan kohdalla on ollut iso järvi. Ukko oli kuokkaissut pienen ojan kannakseen ja nostanut vesihiilen. Kun se oli alkanut riehkaista, koko järvi oli ollut kiehuvana kattilana syöksyn hirmuisella voimalla lähimetsiin. 9 syltää oli Hiisijärvi laskeutunut ja ukko sanot suuret heinämaat. Hyvä ukko. Mut syylliset tuomiolla. Syylliset tuomiolla. Täällä on semmonenkin osa, että miten kävi, miten kävi. Mä oon miksi ei hyppää. Katsotaan uppoa myös hyvää. Ei se hirveesti, mutta ihan hiekkaa se. Ei se oo illuusio. Sahara. Täällä olisi hyvä kuvata, tiedätkö semmonen... Länkkäri. Niitä on semmonen, tiedätkö, tintti jossain Saharassa. Mikä se oli se, no siellä se... Kapteeni menee hadokki siellä. Niin, niin. Olutta. Ei mut oikeesti kun menee alavi. No ei noin puut kyllä näkö. Hitse pitää puita on liikaa. Pitäis kaataa niin. Koko mettä. Ois nätimmän näköinen. Niin. Aika härski. Tästä sitä voi valita vähän. Tää on tosi hienoa tää hiekka mikä täällä on. Oh. Tää on ihan niinku... Onneksi mulla muuten oli tää teltta mukana, koska mä en edes tarkistanut sitä ennen kuin mä lähdin reissuun. Ai jaa. En mä kattonut yhtään, mä vaan oletin, että se on siellä. Niin kuin mä ajattelin, kun sä sanoit, että mä otan teltta, niin mä haluan niinku telttaa, eli nukkua niin, mä ajattelin, että se on siellä, onneksi se oli. Koska mulla on 2 rinkkaa, se toinenkin on täytetty, niin se olisi voinut olla siellä. Aa, mä en edes tajunnut tommoista. Eikä homeessakaan muuta, aika hyvä.
Onko se ollut homeista? Ei, tää on kosteja. Onko sä nähnyt tätä? En oo, mutta kato, mä muistin tulitikot. No hyvä. Joo. Ette te oikeesti nähnyt? En, no mikä toi? Eikö se aika komea? Mä oon ite tehnyt tätä. Voi juman kautta mikä. Tää on semmonen niinku voiveitsi. Mistä stempasta? Stempasta se tuolta. Tietysti tää on just taas tää, että lapimiehet siellä nauraa. Ei sitä noin tehdä, saatana. Se on mun itte tekemä leuku, niin minähän teen parrakkaan, miten haluan. No joo, en mä kiroa. Sori, siihen piippisit. Ei kun tälleen saa, jos niinku unohtuu kirves, niin kyllä toi toimii. Tuolla voi tehdä niin, mutta mä oon käyttänyt tota leukua myös niinku viidakkoveitsenä, kun mä oon tehnyt puutarhatöitä. Niin pensaita vaan vetänyt tälleen. Mut tosi tympeä olisi tästä veistellä puukolla. Kato. Noin. Se on siinä. Kohta me saadaan se syttyä siitä. Hyvä on. Mutta kaikki sen mantet. Joo. Ai vittu! Ja kun laittu, että miksi et sano, että keli on kuin morsia. Mä laittu, että se on mahtavi se keli, eikä mikään morsia. Sitten laittu, että mulla on morsmaikku erikseen. Onko se semmonen kiehismies? Vetelet kunnon kiehisiä ja tuohisia ja lipposia. Ja... Joo, joo, kyllä, kyllä. Joo, joo, joo. Haluatko sä näyttää mulle miten? Mä en osaa sitä. Mulla on mukana se puukka. Ei se tommosella leukulla. Mä lauta. Mut ei koskaan. Mua niinku ärsyttää se, kun tuodaan nuotiopaikalle märkää puuta. Tää savuttaa puuta. Ihan saatavasti. Mutta miksei se anneta kuivaa ja tuoda sitten niinku sille niinku pitäisi. Et eihän niinku, jos sä ostat polttopuutakin, niin sehän on aina ylivuotista. Niin se on. Ei sitä saa niinku tavallaan myydä. Se on käyttökelvotonta se märkä. Mä oon vaan hullu, että te ei mitenkään valjastettu mihinkään. Siis on, vaan niinku tästä. Eikö tässä koskaan ollut? Oli aikoinaan. Niin. Tässä oli kylätalo, sit oli tossa jäätelökioski ja kioski. Mm. Siis tuo rakennus, tuo keltainen. Sitten tässä oli kylätalon päivät aina, siis Hiisijärven kylän päivät. Tässä käytti aina vettä kaikkea temppuratoja ja siis tämän lapsena. Mm. Sitten sai joku mitalin, kun kävi osallistua siihen. Ja siellähän me Siljenkin kanssa on niin kuin ekan kerran nähty. Nyt se on hienosti tuolla leuku, kun se on liian syvällä tuossa puussa. Pikkasen käreistä vaan kiinni. Tuo muotokin näkyy. Ihan niin se ilmassa tavallaan. Yksi klassinen kohtaus. Meillä on siitä onneksi ne pilalle menneet. Tämä oli niin kuin melkein joo, mä muistan, 15 vuotta sitten. Niin, me ollaan siinä joella ja sitten... Niin kuin, mulla on semmoinen repla, että kyllä sitä Lapin miestä hirvittäisi, kun täällä Etelämehti yrittää tehdä kurajan vieressä nuotia. Ja se on sitä maitokahviväristä vettä ja sit mä yritän vaan niinku, just niinku puukolla, ei hemmetti tuu mitään, ei syty. Ja... Sitten mä teen sen varmaan 10 kertaa ja se ei koskaan tule luontavasti. Mutta sitten mun kaveri onnistui saamaan sen sit sillä, että se salaa kuvasi mua, kun mä harjoittelin sitä replaa. Niin sitten se tuli. Mutta aina kun kamera meni päälle, niin mä jotenkin niinku takkuilin sanoissa. Ja mulla käy toi samaa nykyäänkin vielä. Joo, niin just tää. Mulla tulee, niinku, mulla tulee sit sama. Sitten se, jos joku tekee uudelleen jonkun niinku saman kohtauksen. Nimenomaan. Se on kans paha. Mulla on vähän koti-ikävä tässä. Ei nyt voi olla vielä. Ei, mut kun mä tossa äsken
kattelin, niin mulla ei ole nettiäkään täällä. Niin et sulle siitä tuli se kotiin. Ei se nyt, mutta siis se on vaan just, kun sä et oikein tiedä, missä sä oot. Ja... Sitten mä tiedän, mistä johtuu. Mä en ole reissannut moneen vuoteen nyt. Kun se on muuten tuo korona. En missään. Mä oon ollut aika lailla niinku kotona. Ja niinku, se on just tavallaan se, kun mä rupesin jo tässä tänään, kun mä kenties huomenna tai ylihuomenna sitten loppuu reissu, en tiedä vielä, mutta saa nähdä, mitä tässä vielä käy. Mutta et just sitä, että se on hieno lähteä matkalle, mutta sitä sitten alkaa yhtä lailla odottaa sit sitä kotiinpaluuta. Se on ihan totta. Mm. Se on jotenkin... Niin, kyllä se on osa sitä juttua. Se on tosi tärkeä osa se. Ja just se, kun mä mietin sitä, kun mä yksin olin siellä New Yorkissakin, niin se oli tosi raskas reissu, mutta sitten kun tuli paluu ja mulla oli Oslon kautta se. Ja sitten kun pääsin sinne Osloon ja sitten siellä oli niin kuin Pohjoismaat ja siellä oli niin kuin ne ihmiset tutun näköisiä, vaikka en mä ymmärrä Norjaa ja näin, mutta oli väliä ja se arkkitehtuuri ja se miten ihmiset, niin kuin, että ne piti etäisyyttä ja näin. Hyvä tunne se, vaikka on kiva lähteä sinne muualle, mutta sitten se on aina kiva myös palata. Ja, niin se pitäisi ollakin niin. Nimenomaan ja just se, että sä et pysty arvostaa sitä sun kotia, jos et sä koskaan poistu sieltä kodista. Se on totta. Et se on just se, mikä tuo sen perspektiivi, että nyt kun mä oon ollut kotona niin kuin hitsi 2 vuotta, vaikka mä oonkin muuttanut tässä välissä, mutta kuitenkin kotona niin kuin, että, niin tutuissa piireissä, niin sitä ei ehkä ole osannut arvostaa sitä kotia, eikä sitten myöskään osannut arvostaa ehkä sitä matkustamista. Se on ihan totta. Niin kun nyt miettii tämä 2 vuotta, mikä tässä on ollut, niin onhan tämä niin kuin ollut aika puuduttava. On. Siis kaikin puolin. Joo, tämä on semmoinen niin kuin harmaa semmoinen, että mä en oikein edes... Aika on vaan niin kuin mennyt. Mä en muista, onko 2021 niin kuin tapahtunut asiat. Mä oon sekoittanut sen kaiken. Tää on niinku ihan oma aikakausi. Joo, niin on. Se on ihan jännä. Se on tosi outo, tosi semmonen nimenomaan harmaa. On, se on vaan semmonen. Mä en kanssa niinku, ja sit jos mä mietin juttuja, mitä niinku, että se tapahtui viime vuonna, niin se olikin 2020 tai jopa 2019. Kyllä. Että se tää tuntuu semmoselta niinku, että tää on vaan mennyt jotenkin oudosti. Kato, kuolemaenkelit. Itse se oli ai paha, että, se. Siis mitä nämä joutsenet on meillä niin aina? Näitä on aina. Kummittelee se kuollu joutsen vieläkin. Se oli kyllä paha. Se oli kyllä hurja. Ja musta tuntuu tosi pahalta, kun joutsen on tosiaan meidän se merkki. Niin kuin on, tuolla sen pärskii. Ja se on. Mä toivon vaan, että se ei ollut ammuttu. Joo, sama. Se oli niin kuin, se, mikä mua jäi mietityttä. Näissä yleensä on se, että nehän voi lähettää tutkittavaksi, mutta joo, niin, miten me niin kuin, mihin me oltaisiin laitettu se? Joo, ja sitten kun se oli, mä oltiin niinku myöhään siellä ja se oli mätä. Jep. Se oli ihan siis jo ruvennut märkänemään. Joo, kun mä uskon, että joku voi saattaa, niin kun, saattaa olla, että joku on siitä vähän ihmetellytkin, että miksi me ei sitä niin kun tutkittu ja näin laittu eteenpäin, mutta miten me niin kun, mätä, se on ollut siellä useamman mä viikon. Mä uskon, että siitä olisi tullut siipi erillään kehosta. Niin, todennäköisesti. Että se, siis siinä siivessäkin oli jo semmoista ihan niin kuin riekaletta. Osa höyhenistä oli niin kuin jo poistunut. Ja voin sanoa, että se haju oli erittäin aromikas. Ihan siis siinä, niin kun, vaikka se oli veden alla. Sekin. Mua on harmittanut tosi paljon se, kun ei pääse enää tekemään kesäkeittiä. Missä mä teen? Niin, mistä mestaa? Niin kun, mulla on nyt kaikki ne, niin kun, mulla oli ideana tehdä niitä kaikkia kalankokkausvideoita ja sitten just niitä kaikkia pizzaa, leivontaa ja kaikkea nimenomaan niin ulkona. Mutta missä mä, niin mä missään niin kerrostalo. Siis menikö se on niin toisille? Se on myyty ja mennyt. Ei saakeli. En mä voi mennä, en mä voi mennä mihinkään. Niin kun... Mä olisin kyllä niin vihainen vanhemmille semmoista. Niin, mitä mä sille voin? Ei sille voi tehdä mitään. En mä, niinku, mä en jaksa niinku edes käsitellä sitä asiaa. Että mä vaan niinku kelasin, että se on mennyt ja se on siinä. Se on mennyt, se. Ei tule enää mökkeilyjä. Pidinkö sinä käydä tämän läpi? Ei, kun mä ajattelin, että tuliko siihen mitään järkevää. Pidinkö tämän? Ui, näinkö se, mitä se mossahti, kun koskiin sitä? Kun katsotaan, painoin sitä. Näin. Niin se... Oikein tirskahti. Pyrskähti. Pyrskähtelee suun pienistä. Mä päästin paineet pois siltä. Paineet purkauta. Oi! Tuli suihku! Tuli suihku! Ai, siinä oli vika vielä. Jos sä isket siihen, niin mä saan, sä saat sen lähikuvana, kun se pyrskähtää. Oh, ei vielä. Yli 50 euroa tämmönen nyssäkkä. Ja mulla on pienempi. Mulla on aika isot keuhkot. Mitattiin yläasteelle joskus keuhkoja. Mulla on mistäks niitä yli 5 litraa. Mä en tiedä, paljon vaan vähän, mutta... Mulla on tosi isot, mutta mä en edes tiedä paljon sitä. Huomaa, että on väsynyt kuin keskiyö. Ai, se... kokeile. Paitsi, onko se nyt sulla rasvaset kädet? Niin... En, no, vähän mä nyt vähän hippaan. Tuossa sun yhdellä sormella voit kokeilla. Eikö se ole miellyttävä? Kiva. On ihan ihan. No, mulla on semmonen kumine. Onko siinä tällaista samettia? Ei siinä ole samettia. Niin no, saa se 50. 50 sä oot samettis. Mä sain 5 eurolla kumisen.
natisee siinä se kerran. No ja tossa verrata tossa telttoilla vielä. Joo joo. Voidaan katsoa. Mut siis hyvä tuntuma. Mun mielestä olisi kiva niinku katsoa ylipäätään, niinku, että miten ne meidän teltat eroavat. Katsotaan huomenna, niitä. Joo, valoa olisi. Joo. On tässä viimeiset vuodet keräillyt roskia tuolta luonnosta ja ajattelin, että otetaan huvikseen tämmönen kalastusmagneetti mukaan ja kokeillaan tässä. Tässä on rantaa, niin tää on joku parisattaa kiloa, 250, mitähän liettäisi toi vetovoima. Mulla on tuolla kiinnityspiste, mulla on naru, mä heitän tonne veteen ja vejään sen takaisin. Kaikki metalli. Mennäkö sitä lassoa jotenkin vedät jonkun kunnon moukarin? No ihan kohta sä näet sen. Mä haluan nähdä sen. Sä näet sen homman. Tää on jännää puhua, koska mulla itselläni on myös tuo, mut mä en oo vielä yhtään kokeillut. Kannattaa kokeilla. Kunnon molskasu. Mä sanon, että mökkiläiset heräs varmaan. Kello on 2 aamu. Jumalauta, mikä hauki. Sulla on 3 aamu yöstä täällä. Joo, sit sä niinku vetelet sitä. Joo, näin. Nyt vaan vielä pohjia pitki. Sä kyllä tunnet, jos siellä on jotain isoa, niin se niinku tarraa se ihan kiinni siihen. Tarraa se. Siellä joku siellä roikkuu. Mikähän siellä on? Lehti. Jotakin lehtiä tarttuisi rannasta. Tällaista menee. Ja tosiaan kun nyt tämä kiinnityspiste on täällä, niin se menee niin kuin tämmöisessä asennuspohjassa. Niin pohjassa olevat tavarat tarttuu siihen. Jos täältä olisi kiinnitys, niin kuin monissa niissä halpismagneteissa on, niin mulla se, on just päältä. Sä vedät sitä näin. Joo. Ja siihen on paljon vaikeampi niin kuin tartuttaa. Kyllä sillä pystyy saamaan, mutta tämä on paljon järkevämpi. Niin periaatteessa niin voisi, jos niin kuin aina pitäisi tauon ja tälleen. Nyt joo, jotenkin silleen. Se vähän niin kuin mutta se on niin kuin parempi just sitten, jos kalastellaan niin kuin just laiturilta, niin sä lasket sitä alas. Niin. Niin silloin se niin kuin toimii, kun sä hyvytät sitä näin. Sitten tämä ei toimi, kun se... Et se on siihen vähän järkevämpi. Mulla on tässä 2 kiinnityspistettä, että mä voin valita aina kumpaa käytä. Ui saakeli, oliko hauki? Oli. Ei se jäi kiinni johonkin. Olikö? Oli siellä jotakin ihan. Mikä paras löytö, mitä sä oot tehnyt toistaiseksi? Powerbank. Ja vielä toimiva sellainen. Toimii. Se on aika hurjaa. Se löytyi veen pois, se oli ihan täynnä vettä. Mä kuivatin siellä, se toimii. En mä tiedä, miten turvallinen se on käyttää, mutta se oli ihan siisti löytö. Semmoinen vähän erikoinen. Mieti, jos me löytetään sormus täältä. Nyt lähti siimakelaki. Hitto, kun tulisi joku siisti, joku juttu edes, joku pullonkorkki vaikka. Joo, pullonkorkki aina löytyy. Naula, pullonkorkki. Sitten noi sankojen ne kahvat. Ne on tosi yleisiä. Jännä juttu. Siis metallisen sankon niinku... Nythän muuten romuraudan hinta on tosi korkea, että periaatteessa kannattaisi ihan kerätä talteen itse ja viedä. Ei jumankaan. Se on tosi korkea. Niin se muuten on. Hei, nyt on jotain. Kivaltelevaa. Oi, mitä tuli? Jotain saatu. 5 senttiä rahaa. Oikeesti. Kato. On muuten tiukas. 5 senttiä. Kyllä. Mitkä, tarttuuko kaikki kolikot vai onko joku kolikko, mikä ei tartu? Tai miten metallit? Mä en ole ihan 100% varma edes. 2001. Vois niinku se olla... Se sun heittämä. Ei, mä en ole heitellyt kolikot. Mä käytän nää. Mä säästän. Hitsi siisti. Mieti, tuli. Oh, siis jotain tuli. Aare. Tiliä tuli heti. Tiliä, aare. En oo muuten saanut ennen 5 senttistä. Tää on eka. Tää on itse asiassa eka rahaa, minkä mä oon ikinä saanut. Hemmetin siisti. Ota nyt lisää vielä. Oh, jos sieltä tulis toi... Tää on semmonen onnenlähde joku. Toivomuskaivo. Toivomuskaivo, niin. Hitto kohta. Mikä hitsi toi on? Tässä se vaan on. Tommonen pieni lintu, sukkulanmallinen kapee. Olisiko joku kerttu? Tuolla. Tiko en näe. Lentää tuolla. Vitsi, mä en nähnyt sitä. Se oli tossa ihan. Joo, se oli jännä se ääni. Se on semmonen kapee tällainen. Vähän varpusen näköinen, mut kapeempi. En itse kun olis nähnyt, jos ehkä olis sattunut tunnistaa. Mulla sattui niskaa vähän, kun se joo. Niin kova.
Joo. Saman kokonenhan se on kuin tää, mutta vähän isompi tai pidempi. Pikkasen se on, joo on. Mut tässä oli tosiaan tää, mikä mun mielestä on vähän niinku typerä, että tän takia mä tavallaan valkkasin tän omani. Kun se ei koskaan selvinnyt, että mikä se pillow lock system on. Niin siellä nyt on se. Se selvisi, että se on. Että se on vaan tämmöset, vähän niinku, ei oo ihan velcro, mutta tämmönen. Niin se tulee vaan tommonen niinku teippi sinne. Joo, se on teippi. Ja sit se, ne teipit kuuluis, ne ei kuuluis olla tässä, vaan ne kuuluis olla tässä makualustassa, että tässähän on nää. Ei hemme. Tässähän on nämä näin ja tähän, tää on tietysti, kun tää on ollut mulla käytössä jo aiemmin paljon, niin, se on vähän niin tää on likainen. Mä iskin ne tähän, mä ajattelin, että no kai ne pysyy. Mä niinku pyyhkäsin kädellä, mut eihän ne mitään pysynyt. Tää irtos heti tästä. Mut niin kauan kun se pysy, niin se oli hyvä. Hemmetin hyvä. Mutta niin kun, mä en tiedä mitä mä tekisin tälle, että vähän niin kun riskaapeliä ruveta liimailee. No joo joo. Mutta tota sit taas toisaalta, kun se on vaan mun omassa käytössä, niin mikäpä siinä, en mä tätä tuu myymään, mutta. Mutta koska tää oli mun mielestä, tää oli P-stä, koska sit tää niinku näkyy, niin tämähän liukuu tässä. Eihän se niinku. Et sitten kun se käännyt, mä kääntyin aika paljon, niin sit tää aina karkaa. Ja totta kai se vois kiilata sillä, että laittais takin vaikka tänne. Tai joo, mutta sit se vähän menettää se ideasäkin. Niin, kun se pitäisi olla helppo, että se pysyy siinä. Siinä suunnittelu on moka vähän. Niin, vähän on tommonen onneto. Mut ei ollut mitään niinku, mulla on ihan niinku suoraan vaan tässä maan päällä tää teltta. Ei tässä ole mitään, mulla ei välissä mitään. Ja ei tullut kylmä ollenkaan. Mä otan, tää on mun mielestä ihan hyvä. Mä, jos sopikos mä otan tän tästä. No kai. Ei mitään, mä nukun ilman. Otas se vaan se. Täytyy ruveta pakkaile kamoja ja siirtyy kalastamaan tänään taas. Lähetään vähän kenties taimenta yrittämään. Vielä olisi se taimen enkka pitäisi saada. Kyllä. 42 senttimetriä on minun taimen ennätys, niin jos sais 43 tai 42,5, niin meikäläinen olisi niinku, voin sanoa, että olisi aika onnellinen, koska sitten olisi molemmat tavoitteet tehty. Tää saattaa joitakin kiinnostamaan, että näytetään tota, mistä on virta tullut tällä viikolla, niin mulla on täällä powerbankki. Tässä riittää tosi hyvin, se on 20 000. Onko ne nyt milliampeeritunteja vai joo, mitä ne? Joo. Se on tosi tehokas, niin siinä pystyy lataamaan GoPro-akut siinä ja siinä on sitten pääkameran akut ja molemmat on tuplalaturit, niin sitä mä oon käyttänyt. Ja sitten kun on ollut mahdollisuus mökillä ja siellä, niin tietysti ihan normi verkkovirralla sitten, mutta näin se onnistuu. Ja varaa akkuja, mulla nyt ei hirveän monta oo, että 3 multa löytyy tuohon pääkameraan ja 3 on myöskin GoPro-akkuja. Niillä on pärjäyty.